Mariton Kit. Pelataan sitten näitä tämmönen kuplisaka, mikä on 3 päivää voimassa. Tuonne alkoiko tää nyt viime yönä sitten. Ja 150 jättipotti tarkoittaa sitä, että voittaja saa alle 15 euroa, niin kuin näissä yleensä on tapana. Joo, veikkaisin, että Iceman on täällä kärjessä, taikka sitten kun tää ei ole vielä niin kuin ollut sitä 3 päivää, niin... Niin, ei välttämättä olekaan. Pistetään noin tonne ja toi tonne. No ja nyt saatais sitten sinisillä ja punaisilla se alas. Ammutaan vihreitä ainakin 4. Noin. Totta kai se on sitten semmoisessa asennossa, ettei se vaan vaan osu. Kyllä, Iceman on näissä eri välipalloissa liittiin mestari. Juu ei, tolle puolelle. Kyllä, vihreä ja punainen ja vihreä. No niin, sekä näyttää 5000. Vielä ollaan noin muutama 100 000 jäljessä aikataulusta, että eikä missään. Sinisiä just, kyllä. Kyllä, kyllä. Vittu, kun mä oon niin hätäinen tän pehkeen kanssa. Perkele, että pauvotteli jatkuvasti. Eipä tietenkään. Oho, Iceman, mitä mä olin ampumassa? Joo, ei se ei se mahdu siitä. Mutta on muutenkin menetetty peli, että ei täällä ole yhtään mitään merkitystä tällä lajilla. No no. Kyllä. Päästäänkö me 1 000 000, kun me oikein räiskitään täältä menemään. Ai niin joo, tonne ei nyt sitten pääse. Ei pääse. Mistä se on nyt vielä kiinni? Vihreistä? Joo, kyllä. Joo, läpi niistä paukat. Jaa, että siitä lähtee vaan, ettei lähde molemmat. No se nyt olisikin vielä, jos tää pelaisee sinne päin. Tää peli, mutta... Sitä päivää me saamme vielä odotella. Tulee kiire taas. Just siinä. Hyvä. 700 000. Seiska taso 700 000, eli täällä on 2 000 000, se on taso 20. Iceman, jumalauta toisena. Joo, tää on ainoana, tätä ei pysty edes uudelleen pelaankaan 1/1. Ainoana pelinä täällä, mitä vittua täällä teet, kun kirjaudut sisään, kerro kuka on kärkipäässä ja aloitat pelin sen jälkeen. Jaa niin, mutta ei palkintosyölle varmaan tolla tuloksella pääse. Voi, kato, pääsee joo. Se johtuu siitä, kun mun viikon paras on viikon paras on 850 000, toisellakin vaan 1 140 000, puhutaan perjantaipäivästä, ettei sitä nyt 5 päivään tietenkään ihan niin paljon vetele, kun toinen vetelee laakista. Nyt huitin vittuun täältä video YouTubeen ja se on moro.